Minulle sanottiin kerran, että jos ei edes muista mitään, niin silloin on todella kadottanut kaiken. Tämmöinen kansanukko, se vaan sillä omalla tavallaan sen esittää. Mm. Ei sitä parempaa, mihin pystyy. Mm. No. Sitten taas nähdään seuraavan kerran. Matkoa terveenä. Kyllä. Mukava nähdä. Matkoa terveenä oikein. Joo. Etähal on miun emoni. Etähal lä. Niin kauan matkalla, että me tarvin paikan, jossa voi laulaa.